Sinikka, tulit aprillin jälkeen tänne sosiaali- ja terveysministeriön muutosjohtajaksi viemään sote-uudistusta eteenpäin. Kuinkas vuosi on mennyt? No todella vauhdikkaasti, että kovasti tunsin olevani odotettu, kun tulin tänne, ja töitä kyllä oli melkoinen pino odottamassa, mutta siitä sitä hyvien apujoukkojen ja tukijoukkojen kanssa on lähdetty viemään sote-uudistusta eteenpäin, ja erityisesti on ollut ilo se, että päästiin heti liikkeelle kesäkuussa tuonne maakuntiin, maakuntamatkailuun. Rovaniemen yötöntä yötä katsomaan ja monenlaisia, mutta ennen kaikkea oli tosi hienoa nähdä se osaaminen, joka on noissa maakuntien ihmisissä ja osaajissa, ja siihen on hyvä rakentaa. Mutta sinä tulit sitten elokuussa maakuntamuutosjohtajaksi. Miltä se tuntui? Toisena päivänä lähdettiin ministerin kanssa kiertämään maata kiertävälle radalle, ja kaikki maakunnat tuli kierrettyä, ja taisi sieltä löytyä matkan varrelta muutamia huoltamoita, joilla sitten käytiin yhdessä kahvilla ja esittelemässä, että mitä tämä uudistus kaiken kaikkiaan tarkoittaa. Kovin oli runsas osanotto ja mielenkiintoista näkemystä siitä. Odotettiin tätä uudistusta. Ne perusperiaatteet oli hyvinkin niin kuin tiedossa. Askarruttavat asiat samankaltaisia. Mikä oli parasta, mikä oli pahinta? Parasta se oli se innokkuus siitä, että nyt niin kuin nähtiin, että nyt pitää uudistusta viedä eteenpäin. Ja ehkä pahimmat leijonaluolat liittyivät sitten sinne kunnallisten rahoitusjohtajien tapaamisiin tai muualle, jotka sitten niin kuin tätä idealismia vähän kyseenalaistivat. Minusta oli parasta maakuntakierroksilla nimenomaan tavata niitä ihmisiä ja niin kuin nähdä se tarve, että vaikka ei ollut vielä vastauksia, niin haluttiin antaa ne kysymykset, mitkä askarrutti. Ja pahinta, ne var inte så lätt att prata på svenska, men jag försökte. Det samma. No, mutta nyt joulu lähestyy. Milläs mielillä jouluun? Yritetään rauhoittua ja mennä sinne perheen kanssa syötteelle hiihtelemään ja odottelemaan sitten joulupukin käyntiä. Mitä se pukki tuo? Toivottavasti tuo jo ennen joulua jotakin, eli ratkaisuja näihin umpisolmussa oleviin asioihin, ja sitä kautta pääsisimme viemään eteenpäin sitten niitä hallituksen esityksiä ja sitä kautta tämä muutostukea. Samaa minäkin joulupukilta toivon sitä bestselleriä, lakipakettia, lakiluonnoksia, niin että hahmottuu tämä kokonaisuus, koska sitä nyt kovasti odottavat meidän muutosjohtajamme. Mutta missä sinä meinaat odotella sitä? No, kyllä se saa kolahtaa ihan mihin postilaatikkoon tahansa. Kyllä minä sitten joulunpyhät rauhoitun ja leivon ensin pipareita lasten kanssa ja sitten mennään rakkaan Apen ja suvun kanssa viettämään oikein perhejoulua. Ja sitten joulun jälkeen energisenä palaamme jälleen työhön ja jatkamme tätä tärkeää työtä koko Suomen uudistamiseksi. Kyllä. Mutta on meillä hyvät joukot siihen. Eli oikein paljon kiitoksia teille kaikille, jotka yhdessä meidän kanssamme viette eteenpäin sosiaali- ja terveydenhuollon ja maakuntauudistuksen ilosanomaa. Kiitos ja oikein hyvää joulua. Oikein hyvää joulua ja parempaa uutta.